yhteys on löytynyt. Mutta sitten, siitä tulee Iikka Kangasniemi, joka ratkaisee sua! Rystypuolelta 3-1! Ankara rankaisija Iikka Kangasniemi! Ja Pelikaas johtaa 3-1, kun 1.36 on otteluaikaa jäljellä. Ja nyt on sitten iso, sanon vielä, caps lockit päällä. Nyt on jumalattoman iso maali. Nyt on todella iso maali, mihin paikkaan. Tossa Tappara vähän alkoi hakea, että missä vaiheessa rauhoitetaan, otetaan veskari pois. Lähti ehkä vähän tuommoista rikkinäistä hyökkäystä hakee Pelikanssaa katki keskialueella. Ja Kangasniemi upea viimeistö. Tässä vähän pomppaa Savinaiselta ja siitä hyvä kääntö. Killinen saa tökättyä tonne vähän ja Kangasniemi tulee hyvällä vauhdilla taustalta ja aika kylmäpäinen. Lähti vähän puskemaan ja pakottamaan tuohon keskialueelle ja nyt oli sitten Iikka Kangasniemi rystylle vienti ja siitä hanskan puolelta. Morjes! Kolmas maali ja 13 tehopistettä nousee pudotuspelien pistepörssin kakkoseksi. Ja Tappara lähtee kuudella sitten. Kyllä nyt aloituksesta 1.36 aikaa, että nyt meillä...